Very good evening, dearest friends. Ja oikein hyvää iltaa, rakkaat ystävät. And warmly welcome into our sacred pentagram full moon approach in Aries. Sydämellisesti tervetuloa pyhän pentagramin täyden kuun lähestymiseen Oinassa. And first I'm just wanting to welcome if there are any new members. Ja ensimmäisenä haluan toivottaa tervetulleeksi, jos meillä on uusia jäseniä, and reminding that tomorrow we will have the official inauguration, and tomorrow it is also the day of traditional Mary's Annunciation Day, ja huomenna on siis tuo traditionaalinen Marian ilmestyspäivä. Ja silloin meillä on uudisille jäsenille tuo erityinen avajaispäivä, which is open for everybody, of course. And it's going to be 7 p.m. GMT, ja se tulee olemaan kello 21 Suomen aikaa. Today it is also Palm Sunday. Tänään on myöskin palmusunnuntai. And we open today the silent week, the Easter week. Ja tänään avaamme myöskin hiljaisen viikon, pyhän viikon. So we will go through a little bit thinking about the Palm Sunday. Hetken aikaa käymme läpi palmusunnuntaita ja virittäydymme palmusunnuntaihin ja pääsiäisen aloitukseen. And also the beginning of Easter. And as said many times, that when we have this way, that we have had already the equinox. And the Aries, it is like going against these Easter energies. Ja silloin kun meillä on kevätpäivän tasaus ennen pääsiäistä, niin nämä energiat ikään kuin menee päinvastoin. The astrological energy, the Aries energy is so much moving forward and outward and resurrecting. Oinas jatkaa energiaa ulospäin ja ylöspäin, ylösnousemusenergiaa, ja on voimallinen siinä ilmaisussaan, ulkoisessa ilmaisussaan, että se ei niinkään käännä meitä sisäänpäin. So that it is not so much directing us in a contemplation, only then when we are able to respond to higher energies of Aries. Vain silloin, kun voimme vastata noille korkeimmille oinaan energioille. And really tune in the great divine impression, ja käännymme tuon jumalalliseen ilmaisuun. Palm Sunday honors the day when the Christ rode a donkey and arrived in Jerusalem. Palmusunnuntai kunnioittaa päivää, jolloin Kristus ratsastaa aasille ja saapuu Jerusalemiin. On Palm Sunday, worshippers receive blessed palm leaves at church. Palmusunnuntaina palvojat saavat siunattuja palmulehtiä kirkoissa. Some locations, especially those further north, use substitutes like pussy willow, branches or flowers.
Ja joissakin paikoissa, etenkin pohjoisessa, käytetään korvikkeita, kuten pajunoksia tai kukkia. If obtaining palms is impossible, jos palmujen hankkiminen on mahdotonta. Normally we have those pussy willows already in blooming, or I don't know how do you say that in English, but we have a lot of them. But now this year has been like these old-fashioned winters, and it has been so cold that it is really hard to find. I think that in the middle of Finland, we cannot even have them. We have some few opening here in the south, but it has been cold. Maybe in the warmer countries like in the southern Sweden and Norway, Denmark, maybe there are those pussy willows already. Eli täällä on ollut niin kylmä talvi, että pajuja on vaikea löytää. Varmaankin Keski-Suomessa niitä ei ole vielä ollenkaan. Täällä on ihan muutamia. But let us align with this beauty of this moment in that sense that how it is calling us into the inner contemplation. Kääntykäämme nyt tähän tämän hetken kauneuteen, missä se vie meitä sisäänpäin. And even though energetically the energies are not supporting this idea, but the whole Christian world is celebrating the Easter, so there is very strong collective thought form at the moment and alignment to the Easter story. So let us align to that. Ja vaikkakin tuo oinaan energia vie meidät toisaalle, niin kuitenkin kristikunta juhlii. Ja se on suuri kollektiivinen ajatusmuoto, niin virittäytykäämme siihen. And it is something what we are not supposed to dwell in about the passion. Ja se on jotakin kristikunnassa, mikä liittyy kärsimyksiin, mutta jonka meidän ei tulisi kiinnittää niin paljon huomiota. We are aligning the resurrection and the living Christ. Me virittäydymme ylösnousemukseen ja elävään Kristukseen.
Master DK says that these three important festivals, Easter, Vesak, and the Christ festival, are those which are going to fade away from the practices of humanity when we are able to respond more to the soul. And then, for instance, the Leo full moon will come very important. Tiibetiläinen sanoo, kuinka nämä kolme suurta juhlaa, pääsiäinen, Vesak ja Kristuksen juhla, ikään kuin vaimenevat ihmiskunnan mielestä, kun ihminen alkaa vastata enemmän sieluun, sitten leijonan täysikuu tulee voimallisemmaksi. But this is not the time yet, mutta tämä ei ole vielä se aika. And I think we are able to really recognize these vibrations of the Easter. And I think also because of these horrors in humanity, people are starting to seek more within. Ehkä nämä kauhut, mitä maailmassa nyt tällä hetkellä on, niin ihmiset vastaavat hyvin paljon enemmän näihin energioihin. I was just visiting Brazil, and it was really making me an impact about that, how much people are every day going to the services. Tuo teki suuren vaikutuksen, olin vasta Brasiliassa, ja tuo energia, joka siellä oli, että palvelukset oli jokapäiväisiä. That's why we as a esoteric group and the disciples or masters, we should be doing a lot during this time. Siksi juuri meidän tulisi tehdä paljon tällä hetkellä. And it is also, I think, very uplifting to think about that we have come to that point in our lives, that we are in the last tests, when we think about the forerunner, the time of the forerunner. Ja on ihmeellistä ja hienoa toisaalta ne ajatella, että olemme nyt niissä viimeisten testien ajassa, jossa edelläkävijöiden aika loppuu. So when we think about these palm branches, in ancient Greece, palm branches were a symbol of Nike, the goddess of victory. Muinaisessa Kreikassa palmunoksat olivat Niken voiton jumalattaren symboli. Ancient Roman culture regarded palm leaves and branches as symbols of triumph. Muinaisessa roomalaisessa kulttuurissa palmunlehtiä ja oksia pidettiin voiton symboleina. So let us align with that idea that relates so much and well into the energy of Aries, the triumph or after the long process in the beginning, Hercules is failing, but then he is learning the lesson of Aries. And in that sense, we have this whole idea of triumph of the soul. Oinassa ensin Hercules ei menesty ja epäonnistuu, mutta kuitenkin sen takana oleva energia on voitollinen energia. So let us visualize the group being triumphant after this period of the forerunner. At least let us keep that in our living vision. Pitäkäämme yllä tuota elävää visiota, että ryhmä tulee olemaan voitokas.
Exalt, let them exalt the hosts of heaven. Exalt, let angel ministers of God exalt. Let the trumpet of salvation sound aloud, Almighty. When we think about this moment that Christ is riding a donkey to Jerusalem, there are already those forces which are looking his coming, not with the eyes of acceptance. Kun Jeesus tulee tai Kristus ratsastaa aaselle Jerusalemiin, on silmiä, jotka eivät hyväksy hänen tuloaan. He was powerful, too powerful. Hän oli voimakas, liian voimakas, and his massive following a threat to the stability of Jewish leadership and Roman occupation. Ja hänen massiivinen seuraajansa juutalaisten johdossa oli haaste tuolle juutalaisjohdon vakaudelle ja Rooman miehitykselle. He spoke with an authority like never heard before. Hän puhui sellaisella auktoriteetilla, jollaista koskaan ei ollut kuullut. He called God his father, ja hän kutsui Jumalaa isäkseen. The leaders, Jewish leaders, did not believe he was the leader of Jews. Juutalaisjohtajat eivät uskoneet, että hän olisi juutalaisten johtaja. And had been anticipating for centuries, ja että häntä oli odotettu vuosisatojen ajan. So Palm Sunday is often regarded by believers as a day to remind them to accept and welcome Christ, Jesus Christ, into their hearts. Uskovat pitävät palmusunnuntaita usein päivänä, joka muistuttaa heitä ottamaan vastaan ja toivottamaan Jeesus Kristus tervetulleeksi sydämiinsä. Just as the worshippers welcome Jesus into Jerusalem, aivan kuten palvojat toivottivat Jeesuksen tervetulleeksi Jerusalemiin. So we can take this Palm Sunday as also this symbolic renewing the Christ to welcome in our hearts. Me voimme ottaa tämän palmusunnuntain myös muistuttamaan itseämme, että uudistamme Kristuksen sydämessä olon. In Leviticus, it is specifically described that worshippers placed palm fronds on Jesus' path as he entered Jerusalem. Mooseksen kirjassa kuvataan erityisesti, että palvojat asettivat palmunlehdet Jeesuksen polulle hänen saapuessaan Jerusalemiin. A rite reserved for those of high honor. Rituaali, joka oli varattu korkean kunnian omaville. Shall we, in our imagination, now place these palm branches for Christ to enter into the heart of humanity? Voimmeko me asettaa nuo palmunlehvet Kristukselle astua ihmiskunnan sydämeen?
tempest rise shall through the Red Sea. This is the night that with a pillar of fire banished the darkness of sin. This is the night that even now throughout the world sets Christian believers apart from worldly vices and from the gloom. We can also imagine to put these palm leaves, branches, to enter him to United Nations. Voimme asettaa mielessämme palmulehviä hänen tullakseen yhdistyneisiin kansakuntiin. Or to any covenant palm houses, mihinkä tahansa hallitukseen taikka eduskuntataloihin. Or shall we place the palm leaves in front of our homes? Voimmeko asettaa palmun lehviä johtamaan oman kotiimme? Imagine Christ everywhere, the living Christ. Nähden, että Kristus on kaikkialla, elävä Kristus. And his presence. Ja hänen läsnäolonsa. Blessed is the King who comes in the name of the Lord. Siunattu olkoon hän, joka tulee kuningas Herran nimessä. Peace in heaven and glory in the highest. Rauha taivaassa ja kunnia korkeuksissa. Oh,
Yesterday we were imagining that all kinds of new efforts are rising, are resurrecting. Eilen visualisoimme, että kaikenlainen uusi kasvaa. So let us hold this new beginning within us. Ylläpitäkäämme tuota uusien alkua itsessämme. So in one sense, when we think about the whole idea of Alpha and Omega, they are the one thing. Kun ajattelemme Alphaa ja Omegaa, ne ovat vain yksi asia. When we think about Pisces and Aries, they are also forming like one thing. Kun ajattelemme kaloja ja uinasta, ne ovat myöskin ikään kuin yksi ainoa asia. Always there has to be death that there can be new beginning. Täytyy aina olla kuolema, että voi olla uuden alku. Now the era is dying. The era of the forerunner is going to die away. Tuo edelläkävijöiden aikakausi tulee kuolemaan. Something new is rising from it. Jotakin uutta kasvaa siitä. Even though we have this last month, so we still have year to go, we can guess so. Vaikka meillä on ikään kuin vuosi mentävänä, voimme ajatella niin. But yet we are already having the seed of the new. Mutta meillä on jo tuo uuden alku. Let us hold that in our minds. Ylläpitäkäämme sitä nyt mielessämme. When we also align with this great master, Master M, samalla kun virittäydymme mestari Moriaan. Master Moria is the head of all esoteric schools in the world at this time. Mestari Moria on kaikkien esoteristen koulujen johtaja maailmassa tällä hetkellä. And in that sense, it is the seed of the new, all these esoteric schools which are going to be in the future, kaikki nuo esoteriset koulut, jotka ovat tulevaisuudessa. We already plant the seeds of them. Me jo istutamme niiden siemeniä. Our Moria Federation is offered for his honor. Meidän Moria Federationimme on myös hänelle omistettu. So this great master, it is said that if you want to remember him, remember me on the 24th of March. Jos haluatte muistaa minua, hän sanoo, niin muistakaa 24. päivä maaliskuuta. It is surely in the energy of Aries, ja se on vahvasti jo oinaan energioissa. Moria, also spelled Maria, is one of the masters of the ancient wisdom. But in modern theosophical sources, he is called Moria. Häntä kutsutaan myös Mauriaksi. Ja on yksi muinaisen viisauden mestareista, mutta nykyteosofiassa häntä kutsutaan Moriaksi. He is believed by followers of Theosophism to be one of the Mahatmas who inspired the founding of the Theosophical Society. Teosofit uskovat hänen olevan yksi Mahatmista, jotka inspiroivat teosofisen seuran perustamista. And also it is told that he was the one who was working closely with Madame Blavatsky. Ja sanotaan, että hän työskenteli läheisesti Madame Blavatskyn kanssa. So let us honor this great master. Kunnioittakaamme tätä suurta mestaria. On the first ray line,
joka on ensimmäisellä säteellä. And through him also we honor all the masters, ja hänen kauttaan myös kunnioitamme kaikkia mestareita. So now we are going to go towards our work today and with the sacred pentagram approach. Nyt alamme tämän päivän työtä ja pyhän pentagrammin lähestymistä. Master DK says, above everything else, pay close attention to reaching me. Mestari DK sanoo, kaiken muun yläpuolella kiinnitä erityistä huomiota tavoittaaksesi minut. If possible, at the time of the full moon. Ja jos mahdollista, täyden kuun aikaan. And give to the 5 days thereof your constant thought. Ja anna sen 5 päivälle jatkuva ajatuksesi. Force yourself to release this magnetic power of your soul-infused personality. Pakota itsestäsi vapautumaan sielun infusoituneen persoonallisuutesi magneettinen voima. Think about this. The magnetic power of your soul-infused personality. Pohdi tuota magneettinen voima, joka on sielu. Infusoituneessa persoonassa. We have to learn about that. What kind of power is that magnetic power? Meidän täytyy oppia, mikä on tuo magneettinen voima. When we come together in this kind of meditations regularly, we are building this magnetic point of the group. Kun me tulemme yhteen jatkuvasti mietiskelyissämme, rakennamme tuota magneettista pistettä. And now comes very important thing. Ja nyt tulee erittäin tärkeä asia. The technique of contact must be discovered by you and established in action. Sinun on löydettävä kontaktin tekniikka ja on saatava se toimimaan. Each disciple develops his own technique. Jokainen oppilas kehittää oman tekniikkansa. And that is what we are trying to learn during our approaches to divinity during the full moon times. Ja tuota me pyrimme opettelemaan itsessämme, kun lähestymme jumalallisuutta näissä
ja täyden kuun tapaamisissa. So now we go into that a part of our learning, trying to contact the master. Nyt virittäydymme tuohon opettelemiseen, saada kontakti mestariin. Orient yourself now to Master TK, your friend, for many years, and wait. Käännä itsesi kohti mestari DK:ta, kohti ystävääsi useiden vuosien ajan ja odota. Perchance there may be something Master TK may have to say to you. Ehkä hänellä saattaa olla jotain sanottavaa sinulle. The task of receiving impression is not an easy one. Vaikutelman saaminen ei ole helppo tehtävä. And you may have to work for some time on these different levels before you register. Ja jo ehkä saatat joutua työskentelemään jonkin aikaa näillä eri tasoilla ennen kuin rekisteröit. Any definite response from an achieved contact, for that is what it then will be. Mikä tahansa varma vastaus saavutetusta kontaktista, sillä se on se, mikä sitten tulee olemaan. So hold in you this inner contact. Ylläpidä itsesi tuota sisäistä kontaktia. A living
directives towards him, tuota elämää suuntautumista kohti häneen. And we will continue during this coming months about this and upon this rehearsal. Ja me tulemme näiden tulevien kuukausien aikana koko ajan harjoituttamaan itsessämme tätä. So let us now align with the world group. Virittäydymme nyt maailman ryhmään. The new group of world servers, uuden maailman palvelijoiden ryhmään. And we call their help. Ja kutsumme heidän apuaan. We are already in the sacred energies of full moon and the great preparation is going on. Tuo suuri valmistautuminen on jo menossa hierarkiassa and throughout all the groups of light ja kaikkien valoryhmien taholta. And we align with our own group. Ja virittäydymme omaan ryhmäämme, the Blue Rose Group around the world, sinisen ruusun ryhmään ympäri planeetan. And again, visualizing that we are walking in our sacred garden, ja taas nähden, että kävelemme pyhässä puutarhassa, and we direct our steps towards the chapel. Ja askeleemme kulkevat kohti tuota pyhättöä. Your sacred chapel in the garden, tuohon pyhättöön puutarhassasi. And walk into inside towards the altar, ja kuule kohti alttaria. And place now the indigo blue rose upon the altar as the symbol of our work. Aseta tuolle alttarille indikon sininen ruusu merkiksi siitä symbolina meidän työstämme. And thus sending your love and support to your brothers and sisters. Ja lähettäen rakkautesi ja tukesi kaikille sisarellesi ja veljellesi. And try to recognize the vibration of the group. Ja pyrit tunnistamaan ryhmän värähtely. Oh,
align with your triangles. Virittäydy kolmioihisi. Visualizing the Christ in the center. Ja nähden Kristuksen kolmioiden keskellä. Aligning with planet Venus, Sri Lakshmi. Ja virittäytyen planeetta Venukseen, Sri Lakshmiin. And this amazing pattern which is created in the heavens when Venus is contacting with the planet Earth and the Sun. Ja tuo, joka syntyy, pyhä polku, joka syntyy taivaisiin, Venuksen ollessa konjunktiossa maaplaneetan ja auringon kanssa, during the 8 years, 8 vuoden sisällä. The great symbol of the rose, 5-petaled rose, the symbol of Mary, ja tuo 5 terälehtinen ruusu, joka on Marian symboli. Or the 5-pointed star, the sacred pentagram. Taikka tuo 5-sakarainen tähti, pyhä pentagrammi. See the star above the group. Näet tuo tähti ryhmän yläpuolella. Which is receiving the energy of initiation, the light of initiation from the star Sirius, joka saa vihkimyksen valon vihkimystähdeltä Siriukselta. And this light shining and pouring into the aura of the group. Ja tuo valo, joka virtaa ryhmään, ryhmän auraan. In the center of the star appears indigo blue rose. Tähden sisälle ilmestyy indigon sininen ruusu, which starts to rotate, joka alkaa pyöriä. Faster and faster. And thus creates an indigo blue disc. Ja muuntuu indigon siniseksi kiekoksi. The sacred door within. Pyhäksi oveksi sisäisyyteen. Stand behind that door. Seisot tuon oven edessä with your brothers and sisters. Sisältäsi ja veljesi kanssa. Aligning with that which is behind the door. Virittäytyen siihen, mikä on oven takana. Hearing the invitation, kuulen kutsun, and respond to that, ja vastaa siihen. Seeing the door slowly opening,
ja nähden tuon oven avautuvan. And walk through the door ja kävele oven läpi. You enter into the hall of silence. Astut hiljaisuuden saliin. And before your eyes appears a living indigo blue lotus. Ja silmiesi eteen ilmaantuu elävä indikon sininen lotus. With 108 petals, 108 terälehtinen lotus. Each of the petals representing one particular divine power. Jokainen terälehdistä ilmentää yhtä jumalallista voimaa. Which are antidotes against 108 sins, ja jotka ovat antidootteja 108 syntiä vastaan, transforming them into light, valoksi. Every single petal has the name of the deity, that is the power. Jokaisella terälehdellä on yksi jumalallinen nimi, joka on tuo jumalallinen voima. You stand upon one of the petals. Seisot yhdellä terälehdistä. You can think yourself as the guardian of that particular divine power and thus the name. Voit ajatella itseäsi yhtenä vartioista nimen ja tuon jumalallisen voiman vartioista. When we sound these names, kun lausumme näitä nimiä, we build the energy and the quality of that sacred name into the chalice of Christ consciousness that we build upon the mental plane. Kun lausumme näitä nimiä, me rakennamme energiaa ja laatua, tuon pyhän nimen laatua, Kristustietoisuuden maljaan mentaaliselle tasolle. We can see and visualize that this holy chalice is overflowing with the essence of these names. Voimme nähdä, kuinka tämä pyhä malja ylitsevuotaa näiden nimien ydinvoimaa. Align now with that sacred chalice that we have been building. Virittäydy nyt tuohon pyhän maljaan, jota olemme rakentaneet. This is the chalice that we are going to give to Christ of 2025 in our sacred ritual that everyone should be then present. Tuo on juhla vuonna 2025, jonka odotamme kaikkien osallistuvan, jolloin lahjoitamme tuon maljan Kristukselle. We have a Lakshmi name for this week, which is Prasannakshi. Meillä on tuo
Lakshmi-nimi Prasannakshi tälle viikolle. With graceful eyes. Or graceful eyes. Armolliset silmät. Every week we have this particular name with our other names. And when we are practicing this deity yoga, if you have other sacred names, you can also use them, building all of these energies and qualities. So now we are going to sound 108 times our sacred name and Prasannakshi. Lausumme nyt 108 kertaa pyhän nimemme Prasannakshi, and all of you members, you will by tomorrow before the ceremony, I'm going to send these names for you. There has been coming so many people now that I have not been able to manage to send all of these names. Let us now go into our meditation, and every single time when you announce this Prasannakshi, feel and visualize these graceful eyes looking into the world. Ja joka kerta kun lausut tuon Prasannakshi, niin tunne kuinka silmäsi katsovat maailmaa yhä voimallisemmin armollisesti. So let us take our malas and sound these names. Ja nyt otamme malamme ja lausumme nimet 108 kertaa.
Align now with the chalice. And to you, can you recognize difference after our work? Huomioitko, kun virittäydyt tuohon maljaan, muutosta tässä maljassa? May all these virtues build the chalice, it becoming stronger and stronger. Vahvistukoon nämä hyveet malja niin, että siitä tulee koko ajan vahvempi. And its radiation reaching humanity. And changing the negativity, transforming the negativity into light. Ja niin, että sen valo muuntaa negatiivisuutta valoksi ihmiskunnassa. And leading people towards the Christ. Ja vieden, kääntäen ja johtaen ihmisiä kohti Kristusta. Great invocation. From the point of light within the mind of God, let light stream forth into the minds of men. Let light descend on earth. From the point of love within the heart of God, let love stream forth into the hearts of men. May Christ return to earth. From the center where the will of God is known, let purpose guide the little wills of men, the purpose which the masters know and serve. From the center which we call the race of men, let the plan of love and light work out, and may it seal the door where evil dwells. Let light and love and power restore the plan on earth. Blessings. Let us now bless our group members. Siunatkaamme nyt meidän ryhmän jäsenet. Let us bless our sisters ja siunatkaamme sisaremme.
us say together, sanokaamme yhdessä. We bless you, beloved sisters, the mothers of the Christ. Siunaamme teidät, kallisarvoiset sisaret, Kristuksen äidit. Let us now bless our brothers and say, siunatkaamme veljemme ja sanokaamme. We bless you, beloved brothers, the protectors of the Christ. Siunaamme teidät, kallisarvoiset veljemme, Kristuksen suojelijat. May the blessings of the Holy Ones pour through the group over the worlds. Vuodattukoon suurten ylevien siunaus ryhmän kautta kaikkialle maailmaan. Thank you, dearest friends. Ja kiitämme taas, rakkaat ystävät. Thank you for being with us and creating beautiful meditation. Kiitämme, että olet olleet mukanamme ja luoneet tämän kauniin mietiskelyn. We will inform also that in about 45 minutes, there's going to be the pre-full moon meditation, ja noin 45 minuutin päästä on tuo täyttä kuuta valmistava mietiskely. This is led by Francis Donald, ja sen johtaa Francis Donald. We warmly welcome you into that. Also, sydämellisesti toivotamme myös teidät siihen tervetulleeksi. Tomorrow we have the sacred pentagram and the full moon broadcast, which is going to be at 5:20
AM GMT. Ja huomenna täyden kuun palvelus alkaa kello 7.20 Suomen aikaa. And then tomorrow it is this Mary's Annunciation Day. Ja huomenna sitten on tuo Marian ilmennyspäivä myöskin. So now for a while, good night from here, Finland. Ja hetkeksi hyviä öitä täältä etelästä kaikille. And lots of love and many full moon blessings. Paljon rakkautta ja täyden kuun siunauksia kaikille.